akun vaihtoa autolle. Turmion kätilöt soittaa tuolla taustalla. Se täytyy sanoa, että tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin jo, että festarialue on kyllä mun mielestä hyvä. Tila on kovasti siellä alhaallakin ja teltta-alue on suurentunut melkein tuplasta viime vuodesta, mutta on täällä kyllä enemmän leiriytyjäkin. Että kaikin puolin, ainakin ensimmäisen päivän mukaan, niin kuin hyvä fiilis jää. Mutta käydään akku vaihtamassa ja sitten insomnumia vielä tässä illalla. Just sikiö soivi taustalla. Kädet ilmaan! He ovat täällä tänään vihdoin! Insomnium! Thank you.
Ensimmäinen päivä Dark Riveria vuodet 2020 lusittu. Ei oltu ihan loppuun asti. Jätettiin Insomnium sinne soittelemaan. Otettiin sellainen aikainen lähtö. Päästiin pahimman ruuhkan alta pois. Mutta tosiaan niin tänään oli toi Kaunis kuolematon. Fear of Domination. Sitten oli Dawn of Solace. Wolfheart. Turmion kätilöt ja nyt sitten Insomnium. Oli hyvä kattaus mun mielestä ainakin kaiken kaikkiaan. Itelle ehkä kuitenkin Kaunis kuolematon oli se, mitä niinku lähdettiin katsomaan. Kaikki oli hyvin, ei siinä mitään. Wolfheart oli hyvä. Se oli kyllä, niillä oli aika mehevä soundi mun mielestä. Teltta jätettiin leirintäalueelle ja huomenna palataan sitten uusin eväin ja uusin kuskein
Itse en aja huomenna. Mut kuski vaihtuu. Minnakin pääsee Viihteelle. Vai mitä? Niin. Niin joo. Ja tosiaan niin jatketaan huomenissa. Mut tällainen tosiaan oli Dark Riverin ensimmäinen päivä. Kiitos kun katsoit videon tänne asti ja tuolta nurkasta kanavatilaukseen. Ja palataan seuraavassa videossa, huomisen videossa asialle taas. Morjes!